Shalom, rauha teille. Meillä täällä Jerusalemissa on viime päivinä tapahtunut paljon merkillisiä asioita. Kaikkialla puhutaan samasta asiasta, Jeesus Nasaretilaisesta. Oli juuri tulossa pääsiäinen, juutalaisten suuri juhla, jota vietetään Egyptin orjuudesta pääsemisen muistoksi. Ja kuten aina ennenkin, tänne kaupunkiin tuli joukoittain juhlaväkeä. Myös Jeesus opetuslapsineen oli tulossa tänne viettämään pääsiäistä. Osuin silloin tähän kaivolle, kun kuulin Jeesuksen sanovan Pietarille ja Johannekselle ohjeita pääsiäisaterian valmistamisesta. Jeesus sanoi, odottakaa, kunnes näette miehen kantavan vesiruukkua. Seuratkaa häntä. Hänen isäntänsä näyttää teille erään yläkerran vierashuoneen, jonne voitte valmistaa pääsiäisaterian. Se oli aika omituinen neuvo, sillä eihän miesten ollut yleensä tapana kantaa vesiruukkuja. Se oli ollut aina perinteisesti naisten tehtävä. Mutta ihme ja kumma. Tänne tuli mies kantaen vesiruukkua. Ja Pietari ja Johannes lähtivät seuraamaan häntä. Ja kaikki kävi niin kuin mestari oli heille sanonut. Heille oli eräs yläkerran juhlahuone varattuna. Lähtikää seuraamaan minua. Minä näytän teille paikkoja täällä Jerusalemissa ja kerron kaikista näistä hämmentävistä asioista. Täällähän ovatkin Jeesuksen opetuslapset, Jaakob ja Johannes. Rauha teille. Tulkaa sisään. Tämäkö on tosiaan se paikka, jossa söitti Jeesuksen kanssa pääsiäisaterian? Niin. Ja sen illan tapahtumat eivät koskaan unohdu mielestäni. Muistatkos, Johannes, miten aterian aikana aloimme kuin pienet lapset kinastella siitä, kuka meistä olisi suurin ja tärkein? Mielikin hävettää, kun ajattelen, mitä Jeesus silloin teki. Kesken aterian hän ryhtyi pesemään meidän jalkoja. Se, joka palvelee, on suurin, hän sanoi. Se opetus jäi tosiaan mieleen. Mutta vielä merkillisempää oli se, mitä hän vähän myöhemmin puhui ruumiistaan ja verestään. Kun Jeesus oli siunannut leivän, hän jakoi sen meille ja väitti, että se olisi hänen ruumiinsa, joka annettaisiin meidän puolesta. Niin, ja aterian lopulla Jeesus otti viinimaljan, siunasi sen ja sanoi, tämä on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolesta. En vieläkään oikein käsitä, mitä hän sillä tarkoitti. Ja sitten aivan yllättäen Jeesus väitti, että meidän keskuudessamme olisi petturi. Emme ole tuska korvia. Vilkuilimme vain epäuskoisina toisia. Minä istun aivan tässä Jeesuksen vierellä. Ja Pietari vinkkasi minulle, että kysyin tarkemmin, mitä hän sillä tarkoitti. Minä kysyinkin, mutta Jeesus sanoi vain, hän on se, jolle minä annan tämän leipäpalan. Jeesus otti leipäpalan, kastoi sen ja antoi Juudas Iskariotille. Ja sanoi tälle vielä, mitä aiot, tee se pian. En olisi mitenkään voinut uskoa, että Juudas oli se petturi. Olimmehan uskoneet yhteisen rahakukkaromekin hänen haltuunsa. Vähän myöhemmin Juudas lähtikin omille teilleen. Ja se viimeiseksi jäänyt yhteinen iltamme päättyy siihen, että lähdimme tuonne Öljymäelle. Minä tiedänkin sen paikan. Seuratkaa minua. Tuollahan on puutarhuri. Kysytään häneltä. Puutarhuri! Puutarhuri! Jaa. Terve teille, matkalaiset. Voiko jotenkin olla avuksi? Olemme kuulleet, että Jeesus Nasaretilainen kävi täällä viimeisenä iltana ennen kuolemansa. Tiedätkö sinä mitään se tapahtumista, mistä puhutaan ympäri kaupunkia? Kumpa ette olisi kysynyt sitä. Se oli hirveä yö. Minun on vieläkin vaikeata puhua siitä. Voi anteeksi, emme voineet tietää. Kyllä, älkää ymmärtäkö väärin. Kyllä minä haluan kertoa. Olinhan täällä koko yön ja saatoin kaiken nähdä hyvin läheltä. Niin, minä olin täällä yövartiossa villieläinten vuoksi. Iltayöstä havahduin siihen, kun
Jeesus tuli muutamien oppilaitensa kanssa tänne puutarhaan rukoilemaan, niin kuin monesti ennenkin. Minä tulin iloiseksi, kun näin Jeesuksen tulevan tänne, koska hänellä on aina ollut tapana puhutella minua niin lämpimästi. Minua, vaikka olenkin tällainen köyhä ja oppimaton. Mutta sinä iltana näin heti, että kaikki ei ole oikealla tolalla. Jeesus meni tuonne edemmäksi rukoilemaan ja minä kuulin, kuinka hän rukoili suurella äänellä. Hän huusi kuin henkensä edestä: Isä, jos mahdollista, ota pois minulta tämä mallia. Hän sanoi: Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Hän lisäsi. Vasta nyt minä ymmärrän, että Jeesus tiesi jo silloin joutuvansa niiden teloittajien kynsiin. Se oli niin väärin. Ei hän ollut mikään rikollinen. Mutta miten he löysivät hänet täältä? Niin nähkääs. Hänen lähimmässä piirissään oli kavaltaja. Kun Jeesus oli tullut rukoilemasta tänne oppilaittensa luo, puutarhaan alkoi tulla yhtäkkiä miehiä, vieraita miehiä, suuri joukko miehiä, keihäät ja seipäät käsissä. Ja heidän edellinässään kulki yksi oppilaista, Juudas Iskariot. Muina miehinä Juudas meni Jeesuksen luo ja tervehti häntä: Terve, rabbi. Jeesus sanoi: Juudas, suudelmalla kun sinä kavallat ihmisen pojan. No siinä oli syntyä kova kahakka. Tappelus. Mutta sitten Jeesus kielsi oppilaitaan ryhtymästä vastarintaan. Ja niin he ottivat Jeesuksen kiinni. Sitoivat hänet köysiin kuin minkäkin maantie rosvon ja lähtivät raahaamaan häntä pois. Minä en enää ollut kestänyt sitä, vaan pakenin tuonne. Tarkkaan en tiedä, mihin suuntaan he lähtivät, mutta luulen, että tuonne päin he menivät. Lähdetään mekin sinne päin. Seuratkaa minua. Poikkeamme seuraavaksi eräseen synagogaan, juutalaisten kokoushuoneeseen. Suuren neuvoston jäsen ja juutalaisen lain opettaja. Tiedän myös, että hän on Jeesuksen ystävä. Nikodemos. Shalom, rauha teille. Voitteko kertoa meille, mitä suuren neuvoston istunnossa tapahtui silloin, kun Jeesuksen asiaa tutkittiin? Niin. Olin juuri vetäytynyt perheeni pariin viettääksemme pääsiäistä, kun aamuyöstä tultiin minua hakemaan suuren neuvoston hätäistuntoon. En ollut kuullut mitään sen yön tapahtumista. Ja voitte kuvitella, kuinka sydäntäni oikein kouraisi, kun näin Jeesuksen siellä, kaikkien keskellä, syytettynä. Olin aina ollut sydämeni pohjasta Jeesuksen puolella. Mutta asemani vuoksi en rohjennut sitä kenellekään paljastaa. Mutta mistä häntä oikein syytettiin? No siinäpä se onkin. Syytteitä kyllä riitti. Mutta mitään ei voitu osoittaa toteen. Ja todistajatkin puhuivat ristiin. Ja itse Jeesus oli vain. Vihdoin ylipappi suorastaan kimpaantui ja vanhan tavan mukaan vannotti Jeesusta ja kysyi Jeesukselta: Sano meille, oletko sinä Jumalan poika?
Sitten Jeesus nosti katseensa ylipappiin ja vastasi. Itsepä sen sanoit. Siitä syntyi täysi meteli. Toiset repivät vaatteitaan ja toiset huusivat kuolemaa Jumalan pilkkaajalle. Yritin kyllä rauhoittaa kokousta ja puolustaa Jeesusta, mutta ei ne kuunnelleet minua. Mieluummin uskovat niitä vääriä todistajia. En tajua, miten kaikki kääntyi sellaiseksi. Mitä minun olisi oikeastaan pitänyt tehdä? Me jatkamme matkaa maaherran Pilatuksen palatsin pihaan. Pietari, olethan se sinä, Pietari. Olen, Anna. Mutta nyt olen niin onneton, että olisin mieluummin kuollut. Mitä sinulle on tapahtunut? Näin sinut ylipapin palatsin pihalla, sinä Anna, jolloin Jeesus tuomittiin. Olisin tullut tapaamaan sinua, mutta en enää löytänytkään, kun etsin. Minne oikein hävisit? Olin hiipinyt salaa sotilaiden perässä ylipapin pihaan, koska halusin nähdä, miten Jeesuksen käy. Palelin ja menin nuotion ääreen. Pelkäsin henkeni edestä ja siksi toivoin, että kukaan ei tuntisi minua. Kohta sain kuitenkin kimppuuni pari palvelustyttöä, jotka väittivät nähneensä minut Jeesuksen seurassa. Hätäpäissäni valehtelin, että en ollut Jeesuksen oppilas. Kun minulta vielä kolmannen kerran tivattiin sitä samaa asiaa, minä suorastaan kiroten kielsin edes tuntevani koko miestä. Silloin tapahtui kaksi asiaa. Kukko alkoi kiekua ja Jeesus kääntyi katsomaan. Hän katsoi minuun sanomattoman lempeästi. Äkkiä tajusin, mitä olin tehnyt. Olin kieltänyt minulle kaikkein rakkaimman ihmisen. Minä, joka vasta edellisenä iltana olin vannonut meneväni vaikka kuolemaan hänen puolestaan. Häpeä iski minuun kuin tikari. Pakenin suin päin pihalta ja lyhistyin itkien maahan portin ulkopuolella. En pystynyt enää seuraamaan, miten Jeesus tuomittiin. En voinut. Mutta sinä varmaan näit sen kaiken. Niin näin. Kuulin myöhemmin päivällä kovaa huutoa täältä palatsin pihalta ja tulin seuraamaan tapahtumia. Maaherra Pilatus oli noussut tuonne parvekkeelle ja siellä näin myös Jeesuksen. Pilatus selitti pihaan kokoontuneelle väelle, että ei Jeesus hänen mielestään ollut syypää mihinkään väärään. Mutta raivoisa väkijoukko vaati tuomiota Jeesukselle yhä äänekkäämmin. Silloin Pilatus toi esiin Barabban, sen kapinasta ja murhasta vangitun miehen. Maaherrahan vapauttaa juhlien aikaan aina yhden vangin ja nyt hän kysyi väkijoukolta, kumman haluatte, että päästän teille, Barabban vai Jeesuksen? Mitä? Et kai tarkoita, että halusivat sen Barabban vapaaksi? Kyllä. Yhteen ääneen he huusivat, kuolema Jeesukselle. Päästä meille Barabbas. Mitä minä sitten teen Jeesukselle, Pilatus kysyi. Ristiin naulitse, ne huusivat. Pilatus yritti kyllä vielä vedota Jeesuksen puolesta, mutta mikään ei auttanut. Lopulta hän antoi periksi. Siinä kaikkien nähden hän pesi kätensä ja sanoi, minä olen viaton tämän miehen vereen. Sitten hän tosiaan laski sen Barabban vapaalle jalalle ja lähetti Jeesuksen teloitettavaksi. Sotilaat veivät Jeesuksen sisään. He pukivat piloillaan punaisen viitan hänen päälleen. He painoivat orjantappuroista väännetyn kruunun hänen päähänsä. He sylkivät hänen päälleen. He potkivat häntä.
Aikansa kidutettuaan he lähtivät viemään häntä ristiin naulattavaksi Golgatalle. Tuota katua on alettu nimittää Via Dolorosaksi, tuskien tieksi. Sitä pitkin Jeesus kulki kantaen omaa ristiään. Ja kun hän uupui ristinsä alle, määräsi sananpäällikkö kansan joukosta erään Simon nimisen kyreneläisen miehen ja pakotti tämän kantamaan Jeesuksen ristiä lopun matkaa. Minä olen tuo sananpäällikkö. Kerron teille, miten kaikki tapahtui. Sain käskyn viedä 3 tuomittua Pilatuksen palatsista ristiinnaulittaviksi. Muistan erityisen hyvin tuon Jeesuksen. Hän ei näyttänyt rikolliselta. Hänen katseessaan ei ollut vihaa eikä uhmaa. Sotila näin tunteille, mutta minun oli yksinkertaisesti vaikeaa komentaa häntä ristinsä kanssa eteenpäin. Jo alussa tajusin, ettei Jeesus jaksa loppuun saakka. Yleensä tielle sortuvat saavat maistaa sotilaiteni ruoskaa, mutta nyt jokin sai tekemään minut toisin, ja komensin tuon kyreneläisen miehen kantamaan Jeesuksen ristiin. Tuomitut vietiin pääkalloksi kutsutulle kummulle. Heidät naulattiin käsistä ja jaloista puihin, jotka sitten nostettiin pystyyn. En kerro teille yksityiskohtia, mutta sen voin sanoa, että ristiinnaulitseminen on yksi julmimpia teloitustapoja. Kuolemaantuomittujen yläpuolelle kirjoitettiin aina heidän rikoksensa. Tuon miehen syynä luki juutalaisten kuningas. Sinä päivänä koettiin outoja luonnonilmiöitä. Liittyvätkö nekin Jeesuksen kuolemaan? Olen seurannut 10 teloituksia, mutta yhtään tämänkaltaista en ole kokenut. Vähän ennen kuolemansa Jeesus huusi: Isä, sinun käsisi minä uskon henkeni. Sen jälkeen maa tärähteli ja taivas pimeni, vaikka oli puolipäivä. Kuulin myöhemmin, että temppelin valtava väliverho oli revennyt kahtia. Jeesuksen kuolema näytti järkyttävän koko luotua maailmaa. Minä olen alkanut uskoa, että hän todella oli Jumalan poika. Me jatkamme matkaa Golgatalle. Hiljenimme hetkeksi tyhjän ristin äärelle. Salome ja Maria, kaupungilla puhutaan, että teillä on suuria uutisia. Kertokaa meillekin. Kun tuli ensimmäinen arkipäivä sabatin jälkeen, tulimme jo varhain aamulla tänne haudalle. Mukanamme toimme tuoksuöljyä, jolla olimme ajatelleet voidella Jeesuksen ruumiin. Mutta täällä haudalla meitä odotti yllätys. Kivi oli poissa ja hauta oli tyhjä. Me seisoimme tässä aivan hämmästyneen, minne Jeesuksen ruumis oli oikein viety. Mutta kun katsoimme hautaan uudestaan, niin siellä olikin 2 miestä, joiden vaatteet säteilivät valoa. Me säikähdimme tietysti ensin, mutta miehet sanoivat meille: miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Se oli uskomaton väite. Siitä paikasta läksimme kertomaan hänen oppilailleen, mitä olimme nähneet. He eivät uskoneet meitä, vaan väittivät, että olimme nähneet näkyjä. Pietari ja Johannes lähtivät sentään tänne haudalle tarkastamaan asiaa, ja hekin näkivät tyhjän haudan ja Jeesuksen käärin liinat. Minä seurasin miehiä takaisin haudalle ja jäin tänne vielä heidän mentyäänkin. Itkin, sillä en vieläkään oikein käsittänyt, mitä oli tapahtunut. Sitten yhtäkkiä tunsin, että joku seisoi takanani. Kyyneteni lävitse luulin häntä puutarhuriksi ja kysyin, oliko hän nähnyt, oliko hän vienyt Jeesuksen ruumiin pois. Silloin kuulin tutun äänen sanoa: Maria. Se oli Jeesuksen ääni. Uskokaa tai älkää, se mies oli Jeesus. Hän pyysi minua kertomaan muillekin, että olin nähnyt hänet. Sen jälkeen hän on näyttäytynyt oppilailleen ja monille muillekin ihmisille. Jeesus elää. Jeesus todella elää. Kiitos teille, että olette kulkeneet kanssani kappaleen matkaa ja eläytyneet näihin maailmanhistoriaa muuttaneisiin tapahtumiin. Toivotan teille jokaiselle oikein hyvää pääsiäistä
ja sen sanoman tuomaa iloa sydämiinne. Vien teidät vielä takaisin torille, josta matkamme alkoi, ja siellä voitte tutustua basaalin antimiin.